No moi, Anna täällä, sun artisti äänikoutsi ja musaope. Taannoisen Tennessee Whiskey-reaktion jälkeen mä lupasin reagoida Chakraan uudelleen, ja tässä sitä ollaan. Ylivoimaisesti ehdotetuimmaksi kappaleeksi Chakralta nousi hänen viimeisin Iris Goo Goo Dolls coverveto, joka oli itse asiassa niin suosittu, että nyt ollaan varmaan aivan erikoisen hienon vedon äärellä. Iris on kappaleena mulle teinivuosilta tuttu. Should I grab my tissues already? And I give up forever to touch you. Oi, tää 'Cause orkesterisovitus. I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want to hurt to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am. Who in their right mind would listen to this and not be touched by his vocals? I mean, come on. The way he delivers that emotion. It hits hard, man. And you can't fight the tears that ain't coming, or the moment of truth in your eyes. And everything seems like the movie. Yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want to hurt to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am. What? Tämä, jos mikä, vahvistaa sen, että Chakra pystyy vaihtamaan raspille ja raspilta pois. Nyt löytyy kiinteää, kliiniä päääntä upealla happikontrollilla. Will there be more of this? That is insanely high for a guy. Yes. And I don't want to hurt to see me.
Mikä modulaatio. Oh. Chakra. You, my man, have exceptional voice and so much soul. Gosh. Tästä tyypistä tihkuu musikaalisuus ja tyylitaju koskien esimerkiksi sitä, millaista dynamiikkaa kappaleen mihinkin kohtaan tarvitaan. Chakra osaa laulaa riisutusti, mutta heittää myös upeita juoksutuksia ja eri tekstuureita, kun tilanne niin vaatii. This was a beautiful marriage of mastering your technique and delivering emotion. Tunteen välityksestä puheen ollen itselle jäi tämän vahvan esityksen vuoksi ensikommentit vähän vähiin, mutta yritetään nyt uudestaan. And I give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. Joo, säkeistöt olivat riisutumpia vokaalipuolella ja sovituksellisesti, mutta etenkin tämä ensimmäinen. Chakralla on tässä tosi rento äänenmuodostus ja lausuntatapa, joka edesauttaa chakran puherekkarilla oloa. Ja myöskin tämä sävellaji auttaa chakraa tuottamaan tätä riisuttua meininkiä. Hieman hän joutuu keventämään ja miksaamaan, mutta se vaan lisää herkkyyttä ja intiimiä tunnelmaa. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go home right now. Chakra lausuu tosi selkeästi sitoen fraasit yhteen. Rentous näkyy myös kasvoilla. Siellä ei ole nähtävillä mitään ylimääräisiä tikistelyjä. Tykkään myös tuosta herkästä vibrasta, jota chakra käyttää valituilla sanoilla ja usein erityisesti fraasien lopussa. And all I can taste is this moment. And all I can breathe is your life. Gorgeous man. Well, I think here comes his signature rasp. And I don't want to hurt to see me. I man. Tuki aktivoituu. Sä huomaat sen, kun chakra nojaa taaksepäin ja kädet irtoavat kyljistä. Chakran mikkitekniikka on myöskin kunnossa, koska kun hän laulaa kovemmalla volalla, hän ottaa etäisyyttä mikkiin. Täällä myös kiinnitä huomiota chakran leukaan, joka avautuu selkeästi eteenpäin. Se on tosi tärkeää, kun päästetään irti näin isoja nuotteja. Ja tämän jälkeen palataan toiseen säkkäriin, jossa on taas riisutumpi tunnelma, vähän enemmän juoksutuksia ja muistaakseni vähän kiiteämpi ääni. Kohta, jonka haluan sulle kuitenkin vielä näyttää ja käydä läpi, löytyy jostain näiltä main kuitenkin. Joo.
täällä chakra tulee todella varmalla otteella sisään modulaatioon. Nämä vaihdokset voi olla laulajille tosi vaikeita, koska sävellaji vaihtuu. Se pitää olla treenattu, ellei sulla ole vaikka absoluuttista sävelkorvaa. Ihana valinta myös tuo H-voittoinen sisääntulo, eli hän ei sanonut and I, hän sanoi hän I. Se jotenkin vahvistaa sitä tunnetta. It's like he's saying, I'm going to say this one more time, man. Damn, I just missed it. Let's say that a bit further. And I don't want to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. Meinasin lopettaa kesken kaiken, mutta en malttanut, nuo lopun juoksutukset on niin mahtavat. Joo. Eli siis ton modulaation sisäänhyppäämisen jälkeen tärähtää ilmoille uskomattoman hienoja adlippejä ja raakaa James Brown-maista tunnetta. Meillä on vocal cryta, meillä on juoksutusta. Ja yhdessä tämän sovituksen kanssa tunnelma on melkein kuin James Bondista. Onko joku mun kanssa samaa mieltä? Jos yhden toiveen saisin esittää, se olisi, että chakra olisi voinut avata silmiään edes pari kertaa. Joka tapauksessa mä todella nautin tästä vedosta, joka esitteli mulle chakrasta aivan uusia puolia laulajana. Tällaisia esityksiä saa ehdottaa mulle jatkossakin todellakin. Tuu kommentoimaan sun fiiliksiä tästä chakran coverista mun kommenttikenttään ja mun reaktiosta chakran coveriin. Muista myös tykätä tästä videosta, klikata sitä kelloikonia ja tilata mun kanava, niin et myöhästy mun seuraavan ensi-illan premierestä ja sen live-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!